seuraavilla. Kolmekymmentä. Kaksikymmentä. 15. 10. 5. 6. Matala nyppy 5. Lyhyt oikein loiva 3. Vasen plus. Ja risteys oikein nopea isolle 2. Vasen täyslokussa pikkunyppy ja lyhyt oikein 120. Oikein tässä miinus yli ison 141 alas. Risteys oikein nopee 71. Hyvin pitää pyörän näköinen. Lyhyt vasen 3, lyhyt oikein 5. Pitkä vasen helppo, nyppy. Pitkä oikein loiva alas, 7 ylös. Oikein loiva alas, 7 ylös. Vasen loiva, jatkuu 4, vasen K, 41. Pikkunippu oikein laita, risteys vasen plus. Risteys vasen plus ja oikein loiva 3, vasen M, 7. M7, oikein täys miinus yli 100, oikein täys miinus yli sisästä 6, lyhyt vasen täys miinus, jatkuu 3, pikkunyppy vasen eri 100, vasen eri 100, oikein loiva 5, nyppy sido 6, oikein täys ja lyhyt vasen 3, jarru risteys oikein nopee pienellä. 250. Oikein täys miinus yli sisältä. Eli oikein täys miinus yli sisältä 5, vasen loiva 8. Nyppy, vasen loiva lopussa pidä 2. Oikein eri. Oikein eri, jatkuu 3, oikein helppo 2. Vasen eri ja oikein täys yli 4. Vasen täys alas 8, oikein eri yli ja vasen täys miinus. Oikein eri yli ja vasen täys miinus 51. Vasen helppo yli 4. Nyppy 4, nyppy vasen laita. Oikein täys miinus ja vasen täys miinus 5. Vasen loiva. Jatkuu 4, vasen eri. Pidä 2. Oikein eri 4. Lyhyt oikee jatkuu 2, oikee plus ylös 2. Vasen eri sisästä yli 51, vasen nopee pitkä yli 4, vasen täys lopussa nyppy keskeltä 6. Pikku nyppy oikee täys miinus 6 ylös. Vasen loiva yli 5, oikee loiva ja vasen täys 4. Oikein helppo ja vasen täys miinus yli ison 3, pikku nyppy, oikein loiva alas 1, vasen eri lopussa yli sukku 5 alas, vasen täys miinus 6, vasen eri ja oikein täys 5. Yksi, oikein täys miinus, 9 ylös, pikkunyppy vasen loiva sisästä ja oikein täys miinus, jatkuu 4, oikein helppo 6. Eli oikein tässä miinus 4, oikein helppo 6. Oikein tässä miinus ylös 4. Vasen helppo pitkä yli 5. Nyppy putoo ja vasen eri 4. Eli 4 ylös, pikkunyppy 4, vasen täys yli 3. Nyppy oikein eri huomio, pitkä kirraa nypyltä M. Pitkä kirraa nypyltä M 3. Oikein täys yli 4. Vasen täys yli 3. Pikkunyppy ja vasen täys yli 4.
vasen helppo lopussa alas 4, jarru, vasen M-risteys etuviisto. 5, nyppy putoo 7 ylös. Pikkunyppy 3, pitkä vasen miinus pidä 1, oikee plus yli sisästä 5. Pikkunyppy 9, iso nyppy 5. Pikkunyppy, eli iso nyppy 5, pikkunyppy lyhyt vasen 3, oikee täys miinus sisästä 8. Vasen plus yli jatkuu 1, vasen eri yli 1. Pikkunyppy 2. Pikkunyppy, oikee M lopussa alas, 3, 4, oikee loiva ja vasen täys yli, 5, alas, oikee loiva, 3, jarru, vasen MVC, sen MVC 7, oikee täys 3, vasen plus yli pidä ja oikee eri sisästä, plus yli pidä ja oikee eri sisästä, 4 ylös, vasen M yli, jatkuu 5, vasen K, pidä 2, oikee plus, 6, iso nippi putoo 110, oikee plus aukee 6, eli plus aukee 6, vasen täys miinus 3, oikee täys 100, eli vasen täys miinus 3, oikee täys 100, pikkunyppy. Pikkunyppyjä 130, vasen täys miinus 9, mempaan täys miinus on, vasen loiva 101, mempa, oikee loiva jatkuu 6, oikee helppo, 3, pikkunyppy oikee laita, 3, jarru, viru, pitkä vasen nopee aukee, vasen nopee aukee, 3, lyhyt vasen pidä 1, risteys oikee hidas, pirun pitkä taakse isolle 1. Vasen plus pitkä ylös, pidä 3. Oikee eri yli, jatkuu 3. Oikee täys miinus yli. Ja oikee M yli, pidä 1, vasen helppo yli. Jatkuu 3, vasen M 2, oikee täys. Ja lyhyt vasen alas 6. Oikee plus, piru pitkä lopussa yli, pidä 4. Vasen loiva yli 100. Oikee täys yli iso 3. Lyhyt vasen 3, nyppy oikee täys 4. Nyppy 3, vasen täys miinus ja oikee täys 5. Vasen loiva ylös 5. Eli loiva ylös 5, jatkuu 5, vasen M, pitkä loiva alas 4. M pitkä loiva alas 4, oikee M ylös. Lopussa nyppy 100. Pikkunyppy oikee loiva jatkuu 4, nyppy täys miinus, piru pitkä. Lopussa on nyppy oikee laita 2, vasen loiva yli ison jatkuu 2, vasen eri 2. Oikee M jatkuu ylös, pidä 1, vasen plus 2, oikee K 1. Vasen eri alas 6, oikee loiva 2. Vasen helppo alussa ja lopussa yli, jatkuu vasen täys 5, oikee helppo 2, vasen helppo 6, pikkunyppy vasen täys miinus pitkä 4, nyppy oikee helppo alas, tämä oli semmonen häilyvä, oikee helppo alas 3, vasen täys miinus pidä 5, oikee täys jatkuu 5, oikee täys ylös. 7 yli pitkän, oikea laita ja vasen eri alas, 100, oikea täys miinus 5, vasen täys miinus 120. Lyhyt vasen 5, matala nyppy, oikea helppo aukee, 3, pikkunyppy 4, oikea helppo aukee, vasen helppo yli, 120, oikea loiva yli, pidä 3, vasen eri, piru pitkä kirraa alas, pidä 51, risteys oikee miinus, kirraa alas, pidä 51, oikee miinus, 5. Oikee loiva yli 4.
Asenneri 9. Pikkunyppy oikea eri alas 5. Vasenneri 7. Oikein helppo 2. Vasen helppo sisästä alas. Eli oikein helppo 2. Vasen helppo sisästä alas 3. Oikein eri ylös 2. Vasen M aukee 100 ylös. Oikein täys miinus yli 5. Hyppy oikea laita vasen loiva 4. Hyppy oikea täys miinus jatkuu 6. Oikein eri 4, vasen helppo lopussa ylös. Ja oikein täys 5. Eli tää oli oikein eri, vasen helppo lopussa ylös ja oikein täys 5. Oikein täys miinus ja vasen täys 6. Oikein täys miinus alas 5, vasen loiva yli. Jatkuu 5, vasen plus 4. Oikein eri yli, älä 3. Vasen täys miinus 2. Nyt oikein 2, vasen täys. Vasen täys miinus yli, jatkuu 2, vasen eri pitkä.